Hyvää päivää Inderstenen katsojat. Luodaan tällä videolla ekonomisti Marianne Palmun kanssa katsaus Yhdysvaltain talouteen. Mitenkä vuoden viimeinen neljännes oikein lähtenyt käyntiin ja miltä toisaalta ensi vuosi sitten näyttää, kun koronapandemia toivon mukaan on hellittämässä ensi vuoden loppua kohti. Marianne, aloitetaan nykytilanteesta. Yhdysvaltain talouskuva, miltä se oikein näyttää? Joo, hyvää päivää ja hyvää kiitospäivää näin USA-hengessä. Tosiaan presidentinvaalien jälkeen on pöly vähän laskeutunut ja vallanvaihtoakin päästään pikkuhiljaa tekemään. Ja eilen itse asiassa tuli aikamoinen tukku talouslukuja USA:n taloudesta ja ne näyttää sitä, että Q4:een lähdettiin ihan semmoisella gepardin vauhdilla, mutta nyt tässä kvartaalin puolivälissä vauhti on hidastunut semmoiseen seepran lönköttelyyn. Eli hyvin vahva oli Q4:n alku vahvan Q3:n jälkeen. Eli esimerkiksi lokakuussa kestohyödykkeiden tilaukset ylitti odotukset, kertoo investointihalukkuuden kasvusta yrityssektorilla. Lisäksi jos ajatellaan kotitalouksien tämmöisiä investointeja, niin uusien asuntojen myynti jatkoi kasvuaan ja ylitti odotukset. Eli näillä sektoreilla menee kyllä tosi hyvin tällä hetkellä ja ollaan jo lähestulkoon siellä koronaa edeltävillä tasoilla. Mutta sitten kun katsotaan näitä ihan viime aikojen, marraskuun ja viime viikkojen talousindikaattoreita, niin kyllä siellä aika paljon niin kuin hidastumistakin on nähty. Esimerkiksi kuluttajaluottamus on lähtenyt laskuun, odotukset kuluttajien tulojen kehityksestä on lähtenyt laskuun, ja tämä sitten johtuu osittain siitä, että uusien työttömyyskorvaushakemusten määrä on tässä parin viime viikon aikana taas lähtenyt nousuun. Eli kyllä tämä koronan toinen aalto nyt näkyy taloudessakin melko vahvasti. Tänä vuonna Yhdysvalloissakin on väännetty useampi tukipaketti ja tälläkin hetkellä väännetään yhtä niistä. Nyt näyttää siltä, että jonkinnäköinen pattitilanne siellä on, niin mikä tämän tukipaketin rooli on, että se saataisiin nyt toteutetuksi? Tukipaketin rooli tällä hetkellä on aika merkittävä, koska tasan kuukauden päästä Tapanin päivänä lähes 14 miljoonalta amerikkalaiselta katkee työttömyystuki kokonaan. Eli nämä valtion hätärahoitustyöttömyysohjelmat, niin ne loppuvat. Ja nyt kun uutta tukipakettia ei ole näkyvissä ja kiire tulee, että se saataisiin kuukauden sisällä aikaiseksi, niin kyllä siellä aika todella vaikea alkuvuosi tulee olemaan miljoonille amerikkalaiskotitalouksille. Nyt kun tämä talouskuva näyttää sitten aika apealta, niin miten odotetaan oikein sitten elpymisen lähtevän käyntiin? Milloin se ehkäpä käynnistyy nykyisillä talousodotuksilla? No apeudesta huolimatta, tämän odotetaan taas jatkuvan pelkästään pari kuukautta ja sitten ensi keväänä nähdään taas, tai viimeistään ensi keväänä nähdään taas semmoista mukavaa elpymistä. Eli kyllä talousennusteet ensi vuodelle ovat nousseet, ja esimerkiksi USA:n taloudesta odotetaan, että koronaa edeltävälle tasolle päästäisiin bruttokansantuotteessa vielä ensi vuoden aikana. Eli korona olisi tämmöinen voimakas, mutta kuitenkin lyhyt kestoinen shokki taloudelle. Tässä on tietenkin odotuksissa myös se, että näitä rajoitustoimia ei jouduttaisi ihan kuukausikaupalla pitämään päällä, ja osittain odotukset nojaa siihen rokotteeseen. Niin, tosiaan rokote on saatu nyt useammankin yhtiön tiimoilta mitä ilmeisimmin toimivaksi, ja se ehkäpä tullaan saamaan sitten ensi vuoden puolivälissä, niin mikä rooli tällä rokotteella tulee ylipäätänsä olemaan siinä, että me tullaan pääsemään koronasta ulos niin kuin taloudellisesta näkökulmasta? Joo, kuten sanoit, niin rokoteuutiset ovat tuoneet tosi paljon näkyvyyttä sinne ensi vuoden kesään ja vuoden loppupuoliskoon. Eli kyllä sit uskalletaan odottaa, että ensi kesän jälkeen tämä korona jäisi vihdoin ja viimein taka-alalle talousuutisissa ja markkinoilla. Mutta mielenkiintoinen yksityiskohta tähän rokotteeseen liittyen on sen vastaanottohalukkuus. Eli katsoin tuossa yhtä kyselyä, jossa oli tiedusteltu kotitalouksilta tai kansalaisilta sitä, että kuinka moni henkilö haluaa eri maissa ottaa tai on valmis ottamaan koronarokotteen. Ja ne määrät ovat
hyvin alhaisia yllättävän useassakin maassa. Eli esimerkiksi Ranskassa alle puolet kansasta olisi valmis rokotteen ottamaan. Ja jos tähän mennään, niin sitten se kyllä taas osaltaan hidastaa sitä rajoitusten purkua ja elpymistä. Eli aika mielenkiintoisia tuloksia kyllä kyselyissä. Avoimia kysymyksiä toisin sanoen edelleen riittää myös ensi vuoteen lähdettäessä. Kiitos hei Marianne näistä kommenteista. Lopetellaan tähän ja lisää makrokommentointia löytyy index.fi:stä. Tässä vaiheessa kaikille hyvää loppuvuotta. Muistakaa lukea analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Kiitos ja kivaa torstaita.